että kaikki neuvostoarkistot ovat avoimia. Ja tästä on suurta hyötyä tälle neuvostohistorian tutkimukselle, jota molemmat harrastamme. Ja tässä esityksessäni minun tarkoitus on nyt vähän niin kuin näyttää, miten on tässä nyt 5 vuoden aikana tämän vallankumouksen ja sodan myrskyistä tultu tähän tilanteeseen, missä nyt ollaan. Meillä on tämän jälkeen vielä kohtalaisen paljon aikaa, että voimme myös keskustella siitä, mitkä ovat tulevaisuuden näköalat. Tässä esityksessä en suoraan puutu tämmöisiin pitkän tähtäyksen tulevaisuuden näköaloihin, mutta kyllä minulla niistä ajatuksia ja teesejä on, jos niitä kyselette. Mutta jos nyt lähdemme tästä ensimmäisestä kysymyksestä. Kuinka tässä on näin käynyt, että Ukraina on joutunut tällä lailla niin, maailmanpolitiikan fokukseen, joo? Eli joutunut suoraan tähän niin kuin kahden valtablokin törmäykseen? Joo. Niin siihen tietysti voi sanoa, että perinteisestikin myös Ukraina on tällaista poliittista maanjäristysaluetta. Mutta kuitenkin on huomattava, että juuri tällä hetkellä myös nämä valtablokkien omat suunnitelmat alkoivat törmätä erityisen vahvasti yhteen. Eli sitä kautta, että toisaalta Venäjä tässä suunnilleen 2012-2013 tietoilla alkoi harjoittaa tällaista laajempaa integraatiopolitiikkaa, hieman niin kuin EU:n, eräänlaisen itäisen EU:n luomisen tähtäimessä. Ja tämä ytimessä täytyy olla Ukraina, koska näistä vanhoista neuvostoblokin nykyään itsenäisistä valtioista Ukraina on se kaikkein suurin ja mahtavin. Eli kysymys siitä, pystyykö Venäjä integroimaan itselleen jotakin uutta EU-tyyppistä imperiumia, riippuu nimenomaan hyvin ratkaisevasti juuri Ukrainasta. Eli onnistuuko se saada Ukraina tähän mukaan vai ei. Ja aikaisemmin se ei ollut vielä kiinnostanut Venäjää vakavasti, eikä se halunnut siihen mitään rahoja investoida, mutta nyt tilanne oli alkanut muuttua. Ja sitten samalla EU oli vielä juuri näinä aikoina vielä tällä aktiivisen laajentumisen politiikalla, jota nyt ajoi nimenomaan Iso-Britannia, joka nyt on jo niin kuin ehkä lähdössä EU:sta, mutta joka tapauksessa vähän sivussa sen päätöksen teosta. Ja samalla myös sen yhteydessä NATOkin pyrki voimakkaasti laajenemaan itää kohti. Mutta minä en nyt tähän historialliseen teemaan haluan liian yksityiskohtaisesti pureutua, koska meillä on kuitenkin nykyaika ensisijaisesti kyseessä. Mutta mä halusin tässä esimerkinomaisesti esittää kaksi hahmoa, niin kuin yhden läntisen ja yhden itäisen hahmon, joo, joihin niin kuin kulminoituu tämä niin kuin toive vaikuttaa Ukrainaan, ja jotka myös molemmat omiltaan juuriltaan ovat oikeastaan ukrainalaisia. Ja tässä on kyseessä ensin Zbigniew Brzezinski, tämä pitkäaikainen Yhdysvaltain turvallisuuspoliittinen strategi, joo, joka nyt 2 vuotta sitten kuoli oltuaan niin kuin aktiivisessa sen ajattelijana aivan loppuun saakka. Ja Brzezinski on tunnettu puolalaisena
mutta juuri tämän suvun juuret ovat juuri Länsi-Ukrainassa. Ja voi sanoa, että juuri Bzeszynski minusta on ollut pitkälti tämän yhdysvaltalaisen kiinnostuksen ruumiillistuma tällöin Euromaidanin aikana Ukrainaan. Ja nimenomaan Bzeszynskillä, jos kenelläkään, on ollut juuri kiinnostus siihen, että näiden Itä-Euroopan valtioiden täytyy pysyä omina yksiköinään, että niitä ei saa kohdella, niin kuin sanokamme Puolaa vuonna 1939 täytyy kunnioittaa. Ja voisi sanoa tavallaan, koska tässä konfliktissa nyt enemmän länsi voitti, hyvin vähän siitä jäi loppujen lopuksi Venäjälle, että Bzeszynski tässä tapauksessa pitkälti hahmotteli tätä uutta politiikkaa. Ja Bzeszynskillähän on aina myös ollut juuri se tämä containment, eli torjutaan tätä Neuvostoliiton vaikutusta. Ja sitten taas, jos me katsomme tätä venäläistä vastapuolia, niin tämä on ilman muuta Sergei Glazyev, joka on itse syntynyt Itä-Ukrainan alueella, Zaporizhjassa. Ja ei siis näillä kapina-alueilla, mutta täällä muualla niin kuin Itä-Ukrainassa, jossa venäjän kieli on enemmän käytetty kuin Ukrainan kieli. Ja Glazyev on Venäjän presidentin neuvonantaja, ja ajaa tällaista niin kuin vahvemmin autarkkista talouspolitiikkaa kuin nykyinen politiikka, ja siinä mielessä on eräänlailla sisäisessä oppositiossa tähän. Mutta hänen pyrkimyksensä Ukrainan suhteen on nimenomaan hyvin selvästi ollut se, että Ukraina niin kuin kuuluu meidän tähän kulttuuriyhteisöön, ja se on niin kuin tavallaan niin kuin suuren Venäjän petosta, jos annamme sen valua lännen suhteen, ja että kyseessä on oikeastaan eräänlainen lännen aggressio. Joo. Se, että pyritään niin kuin eristämään Ukraina ja Venäjä toisista. Ja siinä mielessä myös on juuri huomattava, että aika monilla tällaisilla, voisi sanoa venäläisillä Ukraina-haukoilla, on itsellään myös juuri tausta Ukrainasta. Että he ovat hyvin usein syntyneet tai eläneet siellä pitkään. Ja niin kuin ovat kokeneet tai uskoneet kokevansa sen niin kuin tällaiseksi kotimaaksi, missä ei tuntuisi olevan suuria jännitteitä tai harmonioita. Ja nyt taas, kun tilanne on täysin muuttunut, niin kuin kokevat, että tässä on täytynyt tapahtua nyt jokin suuri salaliitto. Että tällainenhan se ei ollut se minun Ukrainani ollenkaan. Jokin paha voima on vaikuttanut tähän tai on vaikuttamassa siihen. Ja sitä meidän pitää torjua. Mutta sitten vielä tässä haluaisin kiinnittää huomiota myös kahteen paikalliseen suurvaltahahmoon, jotka usein unohdetaan tässä pelissä, mutta joilla on erittäin painava tämmöinen merkitys tässä. Ja ensimmäinen on Turkin presidentti Recep Erdoğan. Ja huomattavahan on, että Turkki on oikeastaan Mustalla merellä se vahvin sotilaallinen valtio. Siinä mielessä nämä asiat koskevat koko ajan geopoliittisesti Turkkia. Ja Turkillahan on tässä kuitenkin ollut hyvin vaihteleva suuntaus. Se on toisaalta julistanut itsensä Krimin tataarien suojeluvaltioksi, mutta sitten välillä on ollut ensin niin kuin Venäjän kanssa hyvissä suhteissa. Sitten on taas riitaantunut Venäjän kanssa ja luonut erityisen hyviä suhteita Ukrainan kanssa, mutta sitten taas uudestaan liittoutunut vahvemmin Venäjän kanssa täysin, mutta ei kuitenkaan kokonaan hyljännyt myös näitä omia erikoissuhteita Turkkiin. Mutta Turkki on siinä mielessä tämän niin kuin ulkopoliittisen pelin jokeri Ukrainasta. Ja erittäin tärkeä rooli on myös Valko-Venäjällä ja sen tällä erittäin vahvalla pitkäaikaisella autoritäärisellä presidentillä Aleksander Lukashenkolla. Ja voisi sanoa, että Ukraina on ollut myös eräänlainen niin kuin moottori, joka samalla on ohjannut Valko-Venäjää yhä itsenäisempää roolia Venäjästä. Koska nimenomaan Lukashenko on ollut erittäin tyytymätön tässä
tässä Venäjän politiikkaan. Ja on sen oikeastaan kriisin alusta asti juuri sanonut, että hän on niin kuin eräänlainen niin kuin slaavilaisromantikko, joka kyllä haluaisi nähdä tällaisen niin kuin suuren slaavilaisen yhteistyön, mutta hän niin kuin tuntuu ehdottomasti torjuvan sen ajatuksen, että tämän pitäisi tapahtua niin kuin sotilaallisen valloituksen ja hyökkäyksen myötä ja kaikkein vähiten, että nimenomaan järjestetään tähän slaavilaiseen maailmaan suuria konflikteja. No, eli siinä mielessä Lukašenkosta mielenkiintoista kyllä on tullut juuri niin kuin tällainen kuin rauhanluoja tähän konfliktiin. Ja todellakin nämä rauhansopimukset, Minskin rauhansopimukset, ovat juuri Valko-Venäjän pääkaupungissa tehtyjä. Ja nimenomaan Lukašenko, vaikka pohjimmiltaan on Venäjän orientoitunut, on samalla pitänyt erityisen hyviä suhteita nimenomaan presidentti Poroshenkoon. Ja sitten, jos me nyt katsomme vielä Venäjän sisältä tällaista niin kuin kahta valtiota valtiossa, jotka myös osittain noudattavat niin kuin omia linjojaan, niin ne ovat nämä kaksi turvallisuuspalvelua. Sisäisen turvallisuuden palvelu FSB, entinen KGB sekä sitten sotilastiedustelupalvelu GRU. Ja voisi sanoa myös, että tähän linjaan, mikä milloinkin koskee Ukrainaa ja varsinkin tätä Venäjän valloittamaa Donbassin aluetta, niin sinne heijastuvat hyvin vahvasti näiden turvallisuuspalvelujen omat sisäiset kiistat ja myös niiden omat pyrkimykset olla itsenäisiä keskuksen politiikasta. Ja tässä on myös muistettava, että vaikka presidentti Putin tuleekin FSB:stä, niin häntä ei suinkaan ole nähtävä enää minään FSB:n edustajana, vaan pikemminkin hänestä on tullut nimenomaan juuri Venäjän presidentti, joka hallitsee valtavan presidentin hallinnon kautta ja haluaa nimenomaan, että KGB taas alistuisi hänelle. Mutta niin kuin voisi sanoa, KGB:llä taas on eräänlainen periaate, että jokainen, joka on meitä palvelut, on ikuisesti meidän palveluksessamme ja oikeastaan hänen pitäisi aina edustaa meidän politiikkaamme. Eli tässä mielessä kuka on niin kuin kuka on isäntä tässä kysymyksessä? Tässä on eräänlaisia niin kuin erimielisyyksiä, että voisi sanoa, Putin ei halua nähdä mitään FSB:n omaa erikoislinjaa, joka uskaltaisi poiketa hänen omasta linjastaan. Mutta näistä kahdesta voisi sanoa tämä GRU. Eli sotilastiedustelu on enemmän luonteeltaan, voisi sanoa, neuvostoliittolainen, suurvenäläinen. Ja voisi sanoa nimenomaan, että juuri tämän, ennen tätä konfliktia, GRU oli syvässä valtapoliittisessa kriisissä juuri. Voisi sanoa hävittyjen sisäpoliittisia taisteluja FSB ja muiden sen liittolaisten kanssa. Mutta juuri tästä Ukrainan sodasta tuli sille niin kuin tällainen kultakimpale, jolla se saattoi uudelleen, niin kuin voi sanoa, rehabilitoida itseä ja näyttää, miten tärkeää se on ollut. Ja nimenomaan kriisin alussa, sen sotilaallisessa vaiheessa, GRU nimenomaan määritteli näitä paikallisia linjoja Putinin hyväksynnällä. Mutta myöhemmin taas sitä on työnnetty syrjään, kun olosuhteet ovat jälleen stabilisoitunut, mutta ei ilman konflikteja. No. Ja sitten hieman tässä myös palaan tähän, miksi nämä tässä Ukrainan konfliktin yhteydessä nimenomaan ideologiset asiat ovat niin tavattoman tärkeitä ja niin paljon syventää tätä asiaa puhtaan valtapolitiikan ohella. Koska tässä on kyseessä eräänlainen asia, jossa sekä Ukrainan että Venäjän oma historiapolitiikka on sellaista, että se tavallaan niin kuin,
tyrmää niin kuin tämän vastapuolen oman historiakonseptioon. Ja tässä on kysymys nimenomaan kysymys Kiovan Venäjästä, eli Kiovan Russista. Eli onko se oikeastaan Ukrainan vai Venäjän valtiollisuuden alkulähde? Ja nimenomaan tässä tulee juuri kysymys tämmöiset niin kuin pyhät asiat historiasta. Eli Venäjä näkee nimenomaan tämän Kiovan Russin semmoisena ensimmäisenä Venäjänä, juuri, josta nimenomaan sitten kaikkien historiallisten konfliktien kautta tuhatvuotinen Venäjä, kaikki neuvostoarkistot ovat avoimia. Ja tästä on suurta hyötyä tälle neuvostohistorian tutkimukselle, jota molemmat harrastamme. Ja tässä esityksessäni minun tarkoitus on nyt vähän niin kuin näyttää, miten on tässä nyt 5 vuoden aikana tämän vallankumouksen ja sodan myrskyistä tultu tähän tilanteeseen, missä nyt ollaan. Meillä on tämän jälkeen vielä kohtalaisen paljon aikaa, että voimme myös keskustella siitä, mitkä ovat tulevaisuuden näköalat. Tässä esityksessä niin en suoraan puutu tämmöisiin pitkän tähtäyksen tulevaisuuden näköaloihin, mutta kyllä minulla niistä ajatuksia ja teesejä on, jos niitä kyselette. Mutta jos nyt lähdemme tästä ensimmäisestä kysymyksestä. Kuinka tässä on näin käynyt, että Ukraina on joutunut tällä lailla niin, maailmanpolitiikan fokukseen, eli joutunut suoraan tähän niin kuin kahden valtablokin törmäykseen. Niin siihen tietysti voi sanoa, että perinteisestikin myös Ukraina on tällaista poliittista maanjäristysaluetta. Mutta kuitenkin on huomattava, että juuri tällä hetkellä myös nämä valtablokkien omat suunnitelmat alkoivat törmätä erityisen vahvasti yhteen. Eli sitä kautta, että toisaalta Venäjä tässä suunnilleen 2012-2013 tietoilla alkoi harjoittaa tällaista laajempaa integraatiopolitiikkaa, hieman niin kuin EU:n eräänlaisen itäisen EU:n luomisen tähtäimessä. Ja tämä ytimessä täytyy olla Ukraina, koska näistä vanhoista neuvostoblokin nykyään itsenäisistä valtioista Ukraina on se kaikkein suurin ja mahtavin. Eli kysymys siitä, pystyykö Venäjä integroimaan itselleen jotakin uutta EU-tyyppistä imperiumia, riippuu nimenomaan hyvin ratkaisevasti juuri Ukrainasta. Eli onnistuuko se saada Ukraina tähän mukaan vai ei. Ja aikaisemmin se ei ollut vielä kiinnostanut Venäjää vakavasti, eikä se halunnut siihen mitään rahoja investoida, mutta nyt tilanne oli alkanut muuttua. Ja sitten samalla EU oli vielä juuri näinä aikoina vielä tällä aktiivisen laajentumisen politiikalla, jota nyt ajoi nimenomaan Iso-Britannia, joka nyt on jo niin kuin ehkä lähdössä EU:sta, mutta joka tapauksessa vähän sivussa sen päätöksen teosta. Ja samalla myös sen yhteydessä NATOkin pyrki voimakkaasti laajenemaan itää kohti. Mutta minä en nyt tähän historialliseen teemaan halua liian yksityiskohtaisesti pureutua, koska meillä on kuitenkin nykyaika ensisijaisesti kyseessä. Mutta mä halusin tässä esimerkinomaisesti esittää kaksi hahmoa, niin kuin yhden läntisen ja yhden itäisen hahmon, joihin niin kuin kulminoituu
tämä niin kuin toive vaikuttaa Ukrainaan, ja jotka myös molemmat omiltaan juuriltaan ovat oikeastaan ukrainalaisia. Ja tässä on kyseessä ensin Zbigniew Brzezinski, tämä pitkäaikainen Yhdysvaltain turvallisuuspoliittinen strategi, joka nyt 2 vuotta sitten kuoli oltuaan niin kuin aktiivisessa sena ajattelijana aivan loppuun saakka. Ja Brzezinski on tunnettu puolalaisena, mutta juuri tämän suvun juuret ovat juuri Länsi-Ukrainassa. Ja voi sanoa, että juuri Brzezinski minusta on ollut pitkälti tämän yhdysvaltalaisen kiinnostuksen ruumiillistuma tällöin Euromaidanin aikalla hyväksynnällä kuitenkin ovat melko laajalti päässeet palaamaan Ukrainaan. Ja siksi myös ovat pikemminkin ukrainalaismielisiä kuin venäläismielisiä. Tai voi sanoa, että ovat puolittain ukrainalaismielisiä ja hyvin venäläisvastaisia. Ja sitten jos me vielä tästä taas mietimme, mikä on tämä niin kuin nyky-Ukrainan tämä pohja, historiallinen pohja, niin se on Ukrainan kansantasavalta vuodelta 1918 vuoteen 1921. Ja tämä luo Ukraina niin kuin eräänlaisen tämmöisen balttialaisen sävähdyksen. Että niin kuin Baltian maat myös pohjaavat itse tämän valtiollisuutensa näihin uusiin valtiollisiin muodostelmiin ensimmäisen maailmansodan jälkeen, niin tässä on pohjimmiltaan samaa. Eli Ukraina ei tunnusta tämän jälkeen alkanutta neuvostoaikaa, vaan katsoo, että tämä on niin kuin tämä juristinen ja historiallinen pohja tälle konkreettiselle nykyiselle Ukrainan valtiolle. Ja sitten vielä yksi tämä erityinen ongelma on nimenomaan ollut tämä kysymys siitä, miten suhtaudutaan niin sanottuun Holodomoriin, eli Ukrainan tähän suureen nälänhätään 1930-luvun aikana. Ja tässä voisi sanoa, että kun Ukraina nyt 1990-luvulla itsenäistyi, niin siitä tuli nimenomaan eräänlainen tämmöisen niin kuin uuden valtion tämmöinen niin kuin suuri niin kuin pyhämuisto, jota niin kuin vähän holokaustin pohjalta luotiin juuri. Että tässä Holodomorissa oli kyseessä nimenomaan systemaattinen pyrkimys tuhota ukrainalaisia. Ja tästä juuri jo alusta saakka syntyy erittäin syvä historiakonflikti Venäjän kanssa, koska Venäjällä yleensä tämä hyvin vihaisesti torjuttiin ja yleensä niin kuin pyrittiin aina sanomaan ja pyritään sanomaan, että Stalinin terrori osui suunnilleen samalla lailla eri kansoihin. Joo. Eli että siinä ei ollut, niin kuin tosiasiassa oli, kansoja, jotka kärsivät huomattavasti enemmän ja sellaisia, jotka kärsivät vähemmän. Suhteellisesti vähiten, vaikka hyvin paljon myös venäläiset. Ja tässä on asia, joka nimenomaan tähän saakka myös luo ongelmia, historiallisia ongelmia venäläisten ja ukrainalaisten ja monien muiden kansojen välillä, mutta aivan erityisesti ukrainalaisten kanssa, koska he ovat kuitenkin tämä suurin vähemmistökansa, mikä Neuvostoliitossa oli ja hyvin itsetietoinen. Tämä Holodomorin muistopaikka Kiovassa on nimenomaan juuri täällä kaikkein pyhimpien paikkojen lähellä, erityisesti Luolaluostaria lähellä, josta ei nyt puhu. Ja sitten vielä tämä yksi erityinen ongelma on kysymys niin sanotusta Banderasta ja banderalaisista. Eli tässä on kysymyksessä nimenomaan nämä Puolaan kuuluneesta Länsi-Ukrainassa Puolan valtaa vastaan taistelleista ukrainalaisista kansallismielisistä, jotka sitten toisen maailmansodan aikana taistelivat useita eri vihollisia vastaan. Ja loppujen lopuksi sitten, niin kuin Baltiassa metsäveljet, kymmenisen vuotta sitten täällä Länsi-Ukrainassa taistelivat neuvostovaltaa vastaan. Erittäin vaikeassa ja puolin toisin
toisin verisissä ja raaoissa taisteluissa. Ja nyt tässä on juuri se mielenkiintoista, että Bandera on siinä mielessä myös eräänlainen niin kuin puhtaan ukrainalaisuuden symboli, joka tavallaan ei ole läntinen eikä itäinen. Niin kuin. Kun Banderaa esitetään Ukrainassa, on aina, että hän taisteli kaikkia vastaan. Hän taisteli ensin puolalaisia vastaan, sitten saksalaisia vastaan, sitten venäläisiä vastaan. Hän on se niin kuin meidän niin kuin todellinen edustaja. Mutta koska tämä Banderan ja banderalaisten taistelu oli myös erittäin raakaa ja veristä, ja siihen sisältyi paljon aivan oikeita suuria kansanmurhatapahtumia, erityisesti puolalaisia vastaan, mutta osittain myös juutalaisia ja venäläisiä vastaan, niin tässä on taas eräänlainen silta, jolla venäläinen niin kuin historiallinen muisto yhdistyy läntiseen ja varsinkin juutalaiseen, jo, kun taas nimenomaan tämä ukrainalainen historiamuisti on sellaista, että se ohjaa Ukrainaa niin kuin aina vaan itseensä. Jo. Toimimakaamme itse, luottakaamme itseemme ja meillä ei ole ystäviä oikeastaan muualla. Ja tämä on nyt siinä mielessä tälle hetkelle huomattavan tärkeä, koska nimenomaan minusta tämä Ukrainan viime vuosien historian tämä syvä linja on, että siellä vallitsee yhä enemmän suuri tyytymättömyys tähän läntiseen linjaan. Siihen, että tämä taloudellinen tilanne ei ole parantunut, vaan se on tosiasiassa jopa hieman heikentynyt vuosi vuodelta. Ja ehkä tänä vuonna pikkuisen parantunut, mutta tunnelma on joka puolella tavallaan, että menee huonosti, haluamme jotakin.